houkuttelevaa sorttia. Miks sun joulutortut haisevat ihan Rosollille? Verran palautukses menee suoraan Angelina Jolille. Viimeinen lyöpussi ei ottanut sua kyytiin. Kuka laittoi asuntosi pilkka hinnalla myyntiin? Kotipihallasi laiduntaa vain poro ja kokka. Hei, sun talos on siirretty. Uusi osoite, Äänisinna, Laatokka. Pellille, minä syötin ukkiasi kojotille. Kuka lumipallon heitti suoraan päin? Nama joulupostissa sai korjaan ja sylki ja laaman. Laittako joku piilarin nesteeseen tabaskoa? Ja miksi joulusiivouksen saapuin suorittamaan Moskovan Zeteskoa? Räjähti! Pilatun huudeli, kuollut puudeli. Huudeli, mummo tuskissa huuteli. Tonttu lakki! Se on nyt pakki. Nakki, sakki! Matti! Myrkyllinen katti! Kiimani. Katti! Lanttula Mikko! Varrikko! Mun nimi on muuten Mikko.